Eräänä tiistai-iltana kuljin pitkin lamminraittia ohi Peltolehdon. Yhtäkkiä kuulin avoimesta ikkunasta Lammin ukulele-orkesterin ukeboksin valittavan äänen. La la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Seuraan huonoon, sä enää joutua nyt saa. Nyt on aika reeni tulla, saat kompin paikata sen tuon. Mä sääni niin kuin seula vuotaa, se teki biisistämme suon. Siis Rippe Gonzales, Rippe Gonzales, ja lopultakin Rippe Gonzales. Hei Susanna, en kerkeä nyt reeneihin, täytyy mennä markettiin. Mamma tahtoo mämmiä ja chilitalkkunaa. En tiedä mistä rahaa saisin, ja kaikki juomat jo tuon. Nyt rytmin särkeässä taisin, ehkä lappu soinutkin. Nää kauluksessas huuli punaa, ja tunnen vieraan parfyymin. Ojoisitpa kuin ton muan, sä myöskin meidän reneissä. Rippe Gonzales, Rippe Gonzales, lopultakin Rippe Gonzales, Rippe Gonzales, Rippe Gonzales. Nyt tulla saat siis takaisin. Oi Susanna, tule pian baariin, terassille. Tahdon tarjota sulle sahtia ja pontikkaa. La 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 la.